kysymyksiä ja vastauksia luomisesta. Tämä on uuden äskettäin suomen kielelle saattamamme kirjan sanoma. Teimme tätä kirjaa yhdessä useiden lääkäreiden, insinöörien ja opettajien kanssa pari vuotta. Ja nyt on tarjolla vastauksia kaikista hankalimpiin mahdollisiin kuviteltavissa oleviin kysymyksiin, jotka liittyvät tähän tärkeään teemaan. Nuoret haluavat vastauksia kysymyksiin. Jos heille ei anneta vastauksia, niin siinä käy hullusti. Jos lapsille ja nuorille ei kerrota, että Raamattu on totta, he jättävät seurakunnat. Kysymyksiin on siis vastattava. Tiesitkö, että tänä päivänä suomalaisen lapsen maailmankatsomus on valettu betoniin 12 vuoden iässä ja 90% heistä luopuu seurakunnista, jos heille ei tarjota vastauksia. Tämä voidaan estää rokottamalla lapset tuhkarokkoa ja kehitysoppia vastaan. Tämä on tutkittu asia. Kansainväliset tutkijat on selvittänyt tämän ja on käynyt ilmi, että ne lapset, jotka on rokotettu kehitysoppia vastaan vastaamalla kysymyksiin, 90% heistä pysyy seurakunnissa. Ne lapset, joille ei ole annettu vastauksia tähän asiaan, he lähtevät. Nyt on olemassa mahdollisuus antaa järkevät, perustellut vastaukset näihin asioihin. Yleensä kysytään, että onko Jumala olemassa. Tämähän on se tuhannen taalan kysymys. Tämä kysymys voidaan kääntää kysyjälle takaisin. Mä olen huomannut, että kannattaa käyttää samaa taktiikkaa, jota Luoja Herramme Jeesus käytti. Eli ei lähdetä vastaamaan konekiväärin tulituksen nopeudella tuleviin pilkkaaviin kysymyksiin, vaan kysytään aina ensin vastakysymys ja sanotaan, että mä vastaan tuohon sun kysymykseesi, kun sä ensin vastaat mun tekemääni vastakysymykseen. Tämä oli Jeesuksen taktiikka. Kannattaa muuten lukea Raamattua ja opiskella, kuinka Jeesus hoiti nämä hommat ja käyttää samaa taktiikkaa. Keskustelu, pilkallinen keskustelu, jolla yritettiin saada Jeesus ansaan. Jeesus tiesi kyllä, mitä ne aikoo. Hän tyrmäsi sen vastakysymyksellä. Eli älkää menkö siihen lankaan, että vastaatte konekiväärin nopeudella tuleviin pilkkaaviin kysymyksiin, vaan heittäkää aina ensin vastakysymys ja sanokaa, että vastatkaa tähän ensin, niin sitten mä vastaan teille. Miksi näin? Mikä olisi hyvä vastakysymys tähän kysymykseen, onko Jumala olemassa? Kysytään, sano sinä, miksi maailma on olemassa? Sitten ruvetaan puhumaan siitä toisesta kysymyksestä. Sanoppa sinä, miksi maailma on olemassa? Tämä on nimittäin kysymys, joka aikaansaa voimakkaita tunteita. Kun tämä esitettiin Richard Dawkinsille, joka on tällä hetkellä maailman johtava ateisti, hän sai raivokohtauksen. Hän sanoi, että tuota kysymystä ei saa kysyä, ei ole mitään oikeutta kysyä tuollaista kysymystä. Se on kysymys, joka ei ansaita edes vastausta. Te huomaatte, mitä tapahtuu. Koska ilman Jumalaa maailmassa ei todellakaan ole mitään järkeä. Vai kuka on sitä mieltä, että maailmassa on jotain järkeä, jos Jumalaa ei ole? Tämä on aika paha paikka. Tämmöiset deistit, niin kuin Einstein. Einsteinista hän ei voi oikeastaan sanoa, että hän oli juutalainen nero. Ei voi oikeastaan sanoa, että hän olisi kristitty, mutta hän oli deisti.
Deisti tarkoittaa sitä, että uskoo niin kuin tämän takana olevaan älyyn. Einstein sanoi, että Jumalan matemaattinen nerous ilmenee maailman hienosäädössä. Einstein huomasi sen, että maailma on nerokkaan matemaatikon käsiala. Kaikki ei pidä matematiikasta. Mä itse kävin ylipitkän matematiikan linjan. Mä tykkään siitä ja en halua paukutella henkseleitä, mutta voitiin jotakin matematiikkakilpailujakin, koska se on kiinnostavaa. Jumalan matemaattinen nerous ilmenee todella maailman hieno säädössä. Tässä on helmivene. Kuori halkastu. Mitä matematiikkaa tässä on? Helmiveneen kuori muodostaa kauniin logaritmisen spiraalin. Kauhistuttava sana. Kuka tietää, mikä on logaritmi tai eksponentiaalinen kasvu? Sitä voi huvitella illalla googlaamalla, miten matemaattiset yhtälöt toteuttavat tämän logaritmisen spiraalin. Se on korkeata matematiikkaa. Mutta luonnossa me nähdään usein logaritminen spiraali. Myrskyissä nähdään monissa luonnonilmiöissä. Jumala on nero. Hän on suuri matemaatikko. Einstein huomasi sen, että maailma on nerokkaan matematiikan harrastajan luoma. Tässä on hauska tällainen, mulla on tällainen fossiili tässä. Se on vähän pieni, se ei hirveän hyvin näy, mutta tämä on evoluutioteorian mukaan 400 miljoonaa vuotta vanha. Mutta se on ihan samanlainen kuin tuo helmivene. No miksi täällä on se sama logaritminen spiraali? Miksei 400 miljoonassa vuodessa ole tapahtunut yhtään mitään? No ei ole mitään 400 miljoonaa vuotta. Tämä on hautautunut verenpaisumuksessa 4500 vuotta sitten. Jokainen ihminen kyllä syvällä sydämessään tietää, että Jumala on. Ihmiset vaan juoksee Jumalaa karkuun, koska ne rakastaa pimeyttä. Ne ei halua tulla valoon, koska se edellyttää, että tarvitsisi tehdä parannusta ja siitä monet ei tykkää. Kyllä jokainen ihminen tietää, että Jumala on, miten mä voin näin sanoa, niin Raamatussa lukee, että Jumala on pannut iankaikkisuuden ihmisen sydämeen. Ei se lähde sieltä pois millään konstilla. Ihminen kaipaa, etsii, niin kuin suomalainen sanalasku sanoo, etsii, vaan ei soisi löytävänsä. Se on valitettavasti monen ongelma, mutta allekirjoittanutkin oli teräksenluja ateisti aikanaan, mutta vaimo käytti uskovan salaista asetta esirukous ja rupeaa muuten tapahtumaan, ei mene hukkaan esirukoukset. Älkää unohtako käyttää sitä, se nimittäin toimii, sanoo nimimerkki kokemusta on. Meidän täytyy rakastaa vihollisiamme ja rukoilla niiden edestä, jotka meitä vainoavat. Ihmiset katsoo, mitä me tehdään, ei ne välttämättä lue, mutta ne lukee meitä niin kuin avointa kirjaa, Kristuksen kirjettä, mitä me tehdään, niin se vaikuttaa, se pysäyttää. Kuuntelin tuossa pari viikkoa sitten, kun Nepalin lähetti kertoi, minkälaista Nepalissa on, ja siellä oli paha maanjäristys, ja sitten kristityt meni sinne auttamaan, niin nepalilaiset sanoivat, että mitä te meitä autatte, koska heidän uskontonsa mukaan ei kuulu auttaa kaveri. Siellä rupesi tulee herätystä, porukat tuli uskoon. Ja siellä tapahtui merkkejä ja ihmeitä, kuolleita heräs, aivan niin kuin alkuaikoina. Sitä sanoi, että Nepalissa tällä hetkellä 2% kristittyjä. Mä ajattelin, että niinko vähän. Sitten yhtäkkiä rupesi ajattelemaan, että sehän on saman verran kuin Suomessa. Siis sellaisia, jotka uskoo, että Jumalan sana on totta. Että samassa mennään, mutta ei lannistuta, koska me julistamme ylösnousutta Herraa, Kristusta, jonka kautta kaikki on luotu.
Evoluutio on epätoivoinen yritys perustella ateismia näennäisesti tieteellisillä väitteillä. Evoluution todisteita ei ole olemassakaan. Tuosta kirjasta kysymyksiä ja vastauksia selviää, että kaikki evoluution todisteet, kun niitä katsotaan vähän tarkemmin, ne muuttuu luomisen todisteiksi. Se on aika mielenkiintoinen asia. Evoluutio on materialistisen uskonnon opettamista naamioituna tieteelliseltä näyttävään valepukuun. Mitä se on? No mitä se aika sitten on? Mä olin töissä 10 lääkärin asemalla ja siellä oli yksi nuori lääkäri, joka tiesi mut uskovaksi ja kahvipöydässä keskusteli, että mä en ainakaan halua sinne taivaaseen, kun sieltä tulisi aika pitkäksi. Mutta ei siellä aikaa ole. Ei se rannekellot voi jättää tänne maan päälle. Siellä nimittäin ei ole aikaa. Älkää olko huolissanne, miten aika kuluu taivaassa. Muuten tämä on mielenkiintoinen filosofinen tosiasia, että aikaa ei ole ilman ainetta. Alussa Jumala loi taivaan ja maan ja silloin lähti kello raksuttaa. Mä palaan tähän asiaan vielä, mutta huomaa, aikaa ei ole ilman ainetta. Jumala on henki, hän on iankaikkisuudessa. Ei voida kysyä, niin kuin usein kysytään, että kuka sitten loi Jumalan. Ei iankaikkisuusolentoa voi luoda, ei se ole mahdollista. Nämä on tämmöisiä kysymyksiä, joihin me heitetään niin kuin vasta väite. Nehän kysyy aina nämä samat, onko Jumala olemassa, kuka loi Jumalan. Ne toistuu aina nämä samat jutut, mutta ne voidaan käsitellä. Mikä sitten on väkevin todistus tänä päivänä siitä, että Jumala on olemassa? Se on ihmisaivot. Ajattele, että pari vuotta sitten Stanfordin yliopistossa professori Stephen Smith työryhminen, siis maallistunut yliopisto, keksi uuden tavan kuvantaa ihmisen aivoja. He tutki ja löysi sieltä jotakin, ja professori Stephen Smith sanoi, että ihmisaivot on niin monimutkaiset, että sitä on vaikea uskoa. Mitä he löysi? Niin he löysi semmoisen laitteen, jossa on 100 miljardia solua, miljoona miljardia mikroprosessoria, 2000 kilometriä piuhaa, jotka on yhdistetty niin kuin stöpseli pannaan pistorasiaan. Nämä synapsit on näitä stöpseleitä, jotka on mikroprosessoreita, ne pannaan oikeaan pistorasiaan. Miljoona, miljardia stöpseliä pitää tyrkätä oikeaan pistorasiaan. Jos sä lähtisit tyrkkäämään niitä stöpseleitä pistorasiaan 1 sekunnissa, 24 tuntia vuorokaudessa, niin ei sulta kuluisiko 30 miljardia vuotta aivojen asentamiseen. Siis tarvitaanko vielä muita todisteita siitä, että Jumala on olemassa, koska hän on asentanut sun aivos. Siellä on enemmän tietojen käsittelykapasiteettia kuin kaikissa maailman läppäreissä yhteensä. Näin on. Tämä on aika uusi tutkimustulos. Kuka asentaa, kuka työntää miljoona miljardia stöpseliä aina oikeaan pistorasiaan? Ei kukaan muu pysty siihen kuin Jumala. Psalmissa lukee, että sinä olet kutonut minut kokoon äidin kohdussa. No jos Jumala kutoo jotain kokoon, niin homma kyllä onnistuu. Se on ainoa selitys sille, että miksi täällä on tämmöinen laite. Ja sitten kaikki yliopisto-oppikirjat ja lukion biologian oppikirjat ja muut sanoo, että mulla on vaan päivitettyjä simpansseja, että ero on 2%. On muuten pikkasen eroa noissa ihmisen ja simpanssin aivoissa. Simpanssin aivot on kooltaankin vaan 30% meidän aivoista. Millä ihmeen perusteella voidaan sitten sanoa, että ero on 2%? No sehän on valehtelua. Huom.
valehtelua, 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 kylmän rauhallista valehtelua. Huomatkaa, että luonnon tiede, kun katsotaan tarkemmin, se ei ole totuuden etsimistä. Ne kauhistuu, jos ne löytäisi totuuden. Luonnontiede ei ole totuuden etsimistä, vaan se on parhaan mahdollisen jumalattoman tarinan keksimistä. Tämä voi sokerata teitä, mutta näin se on. Luonnontiede ei etsi totuutta. Eikä se voi löytääkään sitä, koska mikä on totuus, kysyi Pilatus. Ja Jeesus seisoi hänen edessään. Jeesus on totuus. Totuus on persoona, Jeesus. Hänessä on kaikki tiedon ja viisauden aarteet. Sen takia luonnontiede ei löydä koskaan totuutta. Tänä päivänä me sanomme, että totuus on tämä. Vuoden kuluttua se heitetään roskiin ja on toinen totuus ykköspalkintopallilla. Älkää hyvät ihmiset, pistäkö elämäänne tuommoisen totuuden varaa, joka muutetaan kerran vuodessa. Laittakaa sinne kultamitalipalkintopallille Jeesus, niin ette pety. Jeesus ei petä, Jeesus kuuntelee, Jeesus ei väsy. Jos sulla on jotakin murheita, niin juttele Jeesukselle. Tämä on niinku uskomaton juttu, mutta onko sulla semmoista kaveria, joka jaksaisi kuunnella sun huolias loputtomiin? Ei. Mutta Jeesus ei koskaan sano, että on hiljaa nyt. Eikö ole ihmeellistä? Hän pystyy kuulemaan miljoonien ihmisen rukoukset yhtä aikaa. Ei ole mikään ongelma muuten kaikki valtiolle. Meille se on ongelma edes ajatella asiaa. Mutta tässä on se, että jos joku sanoo, että tämmöinen kehittyy itsestään alkuliemestä asennuksineen, niin kyllä mun täytyy niinku huokasta tällainen väite. Ei ole tieteellinen väite, vaan se on uskonnollinen väite. Oikeastaan ateismi se vasta uskontoa vaatiikin, uskonnollisuutta. Ateistit on kaikista uskonnollisimpia ihmisiä, joita mä tunnen. Koska ne uskoo mahdottomiin ihmeisiin. Me näemme nämä ihmeet. He uskovat siis ihmeisiin ilman ihmeiden tekijää. Me uskomme ihmeisiin, joiden tekijän me tiedämme. Tässä on se ero. Tämä on oikeastaan aika traagista, surullista. Eli luomakunnassa ei ole mitään järkeä ilman sinne jo alussa luotua Jumalan kuvaa, joka viljelee ja varjelee sitä. Eihän tässä olisi mitään järkeä, ellei Jumala olisi luonut tänne omaa kuvaansa viljelemään ja varjelemaan sitä. Ei Jumala ole semmoinen, että hän aluksi loi jotakin torakoita ja sitten askarteli niiden kanssa 4 miljardia vuotta kyhätäkseen niistä ihmisen lopulta. Eihän tässä ole mitään järkeä. Hyvät ystävät, on järkevää. Järkevää uskoa Jumalaan. On myös tieteellisesti perusteltu uskoa Jumalaan. Nämä on ihan selviä asioita, kun viitsi ajatella. Mä muuten suosittelen kaikille, että ajatelkaa itse. Se on hirveän niin kuin vapauttavaa ja mukavaa. Ryhtykää ajattelemaan itse, koska meillä on vaikka kuinka paljon tämmöisiä valkotakkisia guruja ja professoreita, jotka sanoo tänä vuonna sitä ja tuona vuonna tuota. Älkää uskoko niihin auktoriteetteihin. Mä olen opettanut lääketieteen kandeja vuosikymmeniä tutkiin potilaita ja mä olen erittäin skeptinen mies, eli epäilevä. Jos joku pillerikauppias tulee esittämään uuden tutkimuksen, että tällä muuten paranee joku tauti, niin mä katson aina, että kuka tämän rahoitti. Eli täytyy olla aika skeptinen. Mutta yksi asia, mitä ei saa epäillä, se on Jumalan sana. Se on totuus. Jaakobin kirjassa sanotaan, että älköön epäilkö, koska sellainen, joka epäilee, älköön luulko Herralta mitään saavansa. Eli sitä ei pidä asettaa niin kuin
jonkinlaiseksi ihanteeksi sitä epäilyä. Meillä on kaiken maailman Tuomas-messuja, jotka on kanonisoinut tämän epäilyn, niin kuin epäilevä Tuomas kaikessa ystävyydessä, mutta ei me julisteta tämmöistä epäilyn evankeliumia, me julistetaan totuutta. Älkää hyvät ihmiset, epäilkö Jumalan sanaa. Kyllä Jumala on sanansa vahtinut. Jos Jeesus sanoo, että ettekö ole lukeneet, että jo alussa Jumala loi miehen ja naisen, niin niin se muuten on. Tässä tiede sanoo sitten, että ihmisen varhaisin esi-isä löytyi pari viikkoa sitten. Tuossa se on. Tämä on sitä akateemista tiedettä. Tässä sanotaan, että 500 000 vuotta sitten eläneellä millimetrin mittaisella olennolla ei ollut edes peräaukkoa. Silti sitä pidetään selkärankaisten ja monen muun eläinryhmän varhaisimpana tunnettuna kantamuotona. Suomalainen paleontologisen kokoelman kuraattori Björn Kröger kertoo Ilta-Sanomille, että löytö on hyvin merkittävä ja mielenkiintoinen ja se vaikuttaa luotettavalta. Vaikuttaako luotettavalta, että tässä on ihmisen varhaisin esi-isä? Tämmöisiä juttuja niin kuin tehdään, kun pitää keksiä joku selitys ilman luojaa. Tämä menee niin kuin lähinnä viihteen puolelle. Tämän takia mä sanon, että älkää ihmeessä uskoko näihin kavereihin, joiden ainoa tehtävä on keksiä joku jännä juttu, joka sulkee Jumalan ulos. Mutta koska Jumala on olemassa, niin Jumala nauraa näille. Raamattu sanoo, että Jumala sanoo, minä muutan heidän tietonsa typeryydeksi. Eikö tämä toteudu tässä tämä Raamatun kohta? Ja väitetään sitten, että tämmöisestä solujen sekamelskasta sitten tulee Einsteinia ja muita, kun maltetaan odottaa 4 miljardia vuotta. Tämä on akateeminen totuus, mutta tämän asian todistamiseksi ei ole olemassa minkään näköistä todistusaineistoa. Ei yhtään mitään. Päinvastoin, kaikki todisteet viittaavat siihen, että tämmöistä ei tapahdu eikä voi tapahtua. Jos me nimittäin uskotaan luonnontieteeseen, niin ei tämmöistä voi tapahtua. Tässä on huipputeknologiaa. Tunnistatte varmaan sudenkorennon. Mulla on Bristolin yliopistossa ystävä, professori Stuart Burgess, osastonjohtaja. Hänen työnsä on etsiä suoraan luonnosta teollisia sovellutuksia. Kävin Lontoossa viime syyskuussa seminaarissa, jossa oli 900 semmoista kaveria niin kuin minä, jotka uskoo Raamattuun. Tai aika paljon. Stuart Burgess, joka on bioinsinööri, niin hän sanoi, että hän sai Iso-Britannian asevoimilta 2 miljoonaa puntaa ja tehtävä oli tehdä tämmöinen drone-vakoilulennokki, joka lentäisi yhtä hyvin kuin sudenkorento. Sudenkorento nimittäin se menee eteenpäin, mutta sillä on myös pakki. Se panee pakin päälle ja lentää taaksepäin. Kärpänen ei muuten tee perässä. Mutta tämä niinku tekniikka, niin sanoi, että Stuartin piti tehdä 2 miljoonalla niin tämmöinen drone, eli vakoilulennokki, joka pystyisi samaan kuin sudenkorento. No hän kertoi, että heiltä meni 2 vuotta selvittää se matematiikka, mihin perustuu noiden siipien yhteiskäyttö. Siis huom, se matematiikka. Niin kuin tuossa sanottiin, niin luonto on täynnä matematiikkaa. Tässä oli se logaritminen spiraali. Mutta pelkästään se matematiikan selvittäminen, miten tämä lentää, niin meni 2 vuotta näiltä insinööreiltä. No siinä teki sen droonin, ne teki sen todella. Mutta ei siitä ollut mihinkään. Sudenkorento päihittää ne 1000. Eli kaikki, mitä luonnossa on, suunnittelu, jota kopioidaan, se on 1 000 000 kertaa parempaa kuin se, mihin insinöörit parhaimmillaan pystyy. Ja sitten sanotaan, että se on kehittynyt itsestään. Vaikka nämä kaverit sanoivat, että se on kehittynyt itsestään, vaikka eivät edes ymmärrä, miten se toimii. He eivät edes ymmärrä. Stuart Burgessilta meni 2 vuotta työryhminen selvittää se matematiikka.
mutta ei pystynyt tekemään samanlaista lentotaituria kuin sudenkorento. Mutta on otsaa darwinisteilla mennä väittämään, että se on kehittynyt, vaikkei ne edes ymmärrä, miten se toimii. Siis tämä on aika röyhkeetä itse asiassa. Se on varmasti kehittynyt, koska me emme ymmärrä, miten se toimii. Outoa on. Jumalalla on tästä huumorin taju. Vai mitä tykkäätte tästä suun kautta synnyttävästä sammakosta? Millaisten välimuotojen kautta se mahtoi kehittyä? Eli tämä sammakko ei tykkää siitä, että muut ötökät syö sen sammakon kudun, niin se syö sen itse. Se syö sen itse ja sen, kun se syö sen, niin sen vatsalaukku muuttuu kohduksi. Ja siellä ne kasvaa sitten, ne pienet sammakot iloisesti hyppii sieltä suusta ulos. Sitten kun ne on hyppinyt ulos, niin se mahalaukku muuttuu taas kohdusta takaisin mahalaukuksi ja se rupeaa syömään. Siis ajatelkaas nyt itse, että minkälaisten välimuotojen kautta tämä kehittyy tämä homma ja montako kutuannosta tuli sitten, meni ruuaksi ennen kuin se muuttui siellä kohduksi sitten se mahalaukku. Siis mä pidän tätä Jumalan tällaisena huumorintajuna, että hän laittaa tällaista kaikkea jännää ja sitten antaa kavereille sepitellä jotain tarinoita tämmöisen. Mulla on tämmöinen kirja, kun eläimet opettavat. Mä otin mukaan tänne. Mä haastattelin eläimet opettavat kirjaa varten. Mä haastattelin 50 eläintä. Ja ne kertoi sitten, että mitä Jumalan luomaa niissä on. Tämmöinen kirja. No Raamattuhan tietysti kuittaa tämän jumalattomuuden. Psalmi 14.1. Sanotaan näin. Hullu sanoo sydämessänsä, ei ole Jumalaa. Tämä on aika tiukkaa tekstiä. Raamattuhan varoittaa, että me ei saada sanoa ihmisille, että sinä hullu, se on kielletty. Mutta Jumalalla on varaa sanoa. Siis hullu sanoo sydämessänsä, ei ole Jumalaa. Mutta huomaa, mitä siitä seuraa, kun Jumala kielletään. Tämä jatko on mielenkiintoista. Kun Jumala kielletään, niin siitä seuraa, että turmiollinen ja iljettävä on heidän menonsa. Ei ole ketään, joka tekee, mikä hyvää on. Aika jännä syyn ja seurauksen laki. Se on sama roomalaiskirje ensimmäisessä luvussa, niin roomalaiskirje 1, niin siinä sanotaan, että Jumalasta voidaan tietää, kun hänen tekojansa tarkataan, niin hänen olemassaolonsa on ilmeistä, niin sitten sanotaan, ne, jotka ei sitä näe, niin ne muuttaa Jumalan kuvan kaikkien matelevaisten kaltaiseksi. Siinä on viite evoluutioteoriaan. Mutta sitten siinä sanotaan, mitä siitä seuraa. Mä en mene siihen, te voitte kotiläksynä lukea sen roomalaiskirjan ensimmäisen luvun lopun. Se on ihan sama kuin lukisi tämän päivän Iltasanomia tai Iltalehteä. Että mitä siitä seuraa? Se on siinä. Eli nämä asiat on aika vakavia ja Raamattu ilmoittaa myös seuraamukset. No sitten vielä tuosta Jumalan olemassaolosta, niin tuossa joku vuosi sitten saatiin Nobel-palkinto tuommoisesta pyörintämoottorin dynamon löytämisestä. Meissä on kaikissa tuommoisia dynamoita pyörii ja siellä surraa yli 100 miljoonaa miljardia dynamoa pyörii sinussa tällä hetkellä. Ja ne tuottaa sulle sen bensan, mitä sä tarvit. Sä syöt sen kaurapuuron, niin noi dynamot muuttaa sen semmoiseksi ATP-bensiiniksi, jolla ihminen toimii. Ja ne tuottaa sitä bensaa tankillisen päivässä, eli saman verran kuin sä itse painat. Toi 100 miljoonaa miljardia dynamoa mahtuisi helposti nuppineulan päätä pienempään tilaan. Tämmöinen systeemi. Koska se täytyy se, nimittäin se kaurapuuro muuttaa semmoiseksi bensaksi, että elimistö voi käyttää sitä, niin nämä dynamot tekee. Ajattele, että sussa pyörii tällä hetkellä niin 100 miljoonaa miljardia dynamoa täyttä häkää tuottamalla sulle ATP-nimistä bensaa. Tämä on siinä mielessä jännä, että
semmoinen kuuluisa ateisti kuin J.B.S. Haldane, joka oli kova kommunisti ja ateisti, niin sanoi vuonna 1948, että jai, te uskovat, että kyllä minä sitten uskon Jumalaan, kun joku löytää luonnosta pyörän ja magneetin. No, Haldane ehti kuolla ennen kuin ei löydetty ainoastaan pyörää, vaan löydettiin tämä dynamo. Ja sähköllä pyörivä dynamo, joka tuottaa polttoainetta. Ehti kuolla. Mutta mitä mieltä te olette? Olisiko Haldane tullut uskoon, jos hän olisi nähnyt tämän? Ei se olisi tullut, koska eihän nykytiedemiehet käy uskoon, kun ne näkee tämän dynamon. Jotakin puuttuu se halu tutustua Herraan. Pimeyden rakastaminen on se este. No tässä Thomas totesikin jo tästä ateismin hedelmistä. Darwin, Marx, Lenin, Hitler, Stalin, Mao, Pol Pot, 10 miljoonia kuolleita. Kristittyjä aina haukutaan, että juu, te kristityt, te teitte niitä ristiretkiä ja te olette suuria konnia ja muuta semmoista. Mutta siellä nyt muutama kuoli, mutta tässä kuoli 100 miljoonaa tässä ateismin hassutuksessa. En mene nyt selittää, miksi ristiretket tehtiin, mutta siellä oli jo valloitusarmeija Wienin takana. Ja Etelä-Ranskassa, jos niitä ei olisi tehty, niin täällä olisi ihan toisenlainen meininki. Mutta se voi katsoa tuota historiankirjoista, miksi tapahtui niin kuin tapahtui. No todistaako Raamattu yhtään mitään? Totta kai se todistaa, mutta nämä ateistit sanoo, että ei Raamattu ole niin kuin todistuskelpoinen kirja, että pitäisi niin kuin muista lähteistä todistaa, mutta miksi ei mukaan ole? Raamatussa on muun muassa yli 60 Jeesusta koskevaa profetiaa. Joidenkin, jotkut löytää sieltä 300, niin kuin Risto Santala, joka on tutkinut sitä. Mainio kirja, semmoinen kristinuskon juuret. Raamatussa on 12 yksityiskohtaista tarkkaa profetiaa liittyen paikkakuntiin. Siis ajattelee, että todennäköisyys, että kaikki profetoitu olisi tapahtunut sattumalta, on tosiasiallisesti täysin nolla. Eli Raamatun toteutuneet profetiat vahvistaa, että se kirja on Jumalan sana. Ja tämä profetioiden toteutuminen vahvistaa, että Raamattu on varmasti totta. Siksi voimme täysin luottaa myös siihen, mitä siinä kerrotaan historiasta ja luomisesta. Raamattu on varmasti totta. Se sanoo itsestäänkin, että Jumalan sana on kokonansa totuus. Raamattu on myös rehellinen. Siinä on uskon sankarien puutteet on kirjattu. Noa joi itsensä humalaan ja sekoili. Mooses teki mitä teki. Muun muassa huitasi yhden egyptiläisen kuoliaaksi. David lankesi pahaan syntiin Batseban kanssa. Elia, Pietari. Ajatelkaa minkälaisia kavereita. Jos tämä olisi niin kuin joku keksitty uskonto, niin ei olisi kerrottu näiden herrojen rötöksistä. Tämä on nimittäin rehellistä peliä. Tämä osoittaa, että Raamattu on rehellinen kirja. Ja ajatelkaa Pietarikin kalasta ja varmaan sieltä ärräpäitä tuli, kun muikku pääsi verkosta Genesaretiin eikä saanutkaan haaviin. Niin tämmöiset kaverit, täysin oppimattomat, ne kävi julistamassa ja porukkaa tuli uskoon. Siis tämmöiset niin sanotut maalinkkosaarnaajat, niin, jotka on johonkin hävinnyt, ne on varmaan kuollut sukupuuttoon ja evankelistat on eläkkeellä. Mutta nämä kaverit, kun ne julisti, niin ihmisiä tuli parannuksen paikalle ja uskoon. Miten sitä uskoon tullaan, niin täällä on varmaan moni, joilla on siitä asiasta kokemusta, niin se on se karmea synnin tunto, minkä pyhä henki iskee päähän niin kuin koivuhalolla, niin silloin huudetaan Herran puoleen. Eli pitää tulla niin kuin parannuksen paikalle. Kun mä tulin uskoon, niin musta tuntui ihan kamalalta, kun joka päivä, kun mä heräsin, niin mä tajusin, että mähän on ihan kauhea tyyppi.
ihan hirveä tyyppi. Mä sanoin yhdelle pastorille, että mitä tämä uskoon tulo on, kun tuntuu niin pahalta, että joka kerta, joka päivä tuntuu, että mä oon yhä pahempi ja pahempi. Niin se vähän naureskeli, vanha Kiinan lähettini, joka oli nähnyt yhtä ja toista, niin se sanoi, että kuule Pekka, sä olet oikealla tiellä. Se on se syvenevä synnin tunto, mikä saa meidät huutamaan Kristusta apuun. Teillä ei yhtään ihmettele, että ei tunnu olo niin hirveän pyhältä ja farisealaiselta, kun vähän pyhä henki niin kun tarttuu korvasta ja vähän heiluttaa. Mutta se on armoa. Se riisuu meistä pois sellaisen oman vanhuskauden ja saattaa meidät 100-prosenttisesti luottamaan Jeesukseen. Se on kiva mennä tuonne taivaan portille, kun on hyvä asianajaja mukana. Niin tässä on mun asianajaja, niin Jeesus. Asia on kunnossa, mutta ei sinne kannata mennä niin kuin taskusta nostetaan joku ansioluettelo ja esitetään sitä, niin sieltä tulee paluupostia. Ei onnistu. Mutta meillä on se maailman paras asiantuntija, eikä maksa mitään. Mä olen joskus joutunut käyttämään asiantuntijaa, no se on 2000 € tunti. Mutta tämä homma ei niin kuin maksa mitään, Jeesukselle se maksoi paljon. Tämä on niin kuin se kovin tarjous. Yksi hyvä ystäväni, yksi oululainen ylilääkäri, joka oli ateisti niin kuin minäkin, niin kävin Oulussa puhumassa eutanasiasta niin lääkäreille, niin syötiin siinä ennen tilaisuutta, niin mä tiesin, että se on ollut ateisti, niin mua kiinnosti, että mitä se tuli uskoon. Niin se sanoi, että yhtäkkiä hän tajusi, että Jeesus itse, Jumala oli Jeesuksessa. Jumala meni Jeesuksessa ristille, antoi hakata itsensä. Ruoskittiin, hakattiin, lyötiin orjantappurakruunun päähän, naulat tuosta läpi. Jumala oli Jeesuksessa ja meni ristille, vuodatti verensä sen tähden, että me voimme pelastua. Tämä on kova juttu. Jumala itse oli Jeesuksessa ristillä. Vihollinen varmaan luuli, että nyt Jumalasta päästiin eroon, mutta hän nousi 3. päivänä. Tämä on sellainen asia, että jos tämän hylkää, niin silloin on itse tuominut itsensä kadotukseen, koska ei ole mitään enää sen jälkeen. Hän tuli uskoon, kun hän tajusi, mitä tämä kristinusko on, että Jumala itse Jeesuksessa meni ristille, jotta me voidaan pelastua. Jumala rakastaa sua niin paljon, että hän tuntee sut nimeltä varsin hyvin. Raamatussa sanotaan, että kättensä hipiään hän on piirtänyt sun nimes. Meidän nimet, jotka löi naulat siitä käden läpi, niin semmoinen rakkaus niin ei ole tästä maailmasta. Nämä on isoja, isoja asioita. Mutta se on Jumalan armoa, jos tällaisen saa ymmärtää. Ja usko on loppujen lopuksi, se on Jumalan lahja. Mutta me rukoilemme kaikkien ihmisten puolesta, että suomut putoisi heidän silmiltään ja he saisivat nähdä totuuden, eli Jeesuksen. No mikä sitten on totuus? Sanoin jo tuossa, että luonnontiede ei etsi totuutta, vaan parasta jumalatonta selitystä. Kukaan ei koskaan löydä totuutta laboratoriossa kaatamalla liuosta koeputkesta A koeputkeen B. Totuutta ei voi löytää energiasta ja aineesta. Totuuksia voi olla vain yksi. Nykyään on muotia sanoa, että totuus on se, mikä on sulle totta. Ei se näin mene, vaan totuuksia on vain yksi. Ja totuus on persoona, tiedon lähde, sana. Alussa oli sana, sanotaan Johanneksen evankeliumissa, joka on Uuden testamentin luomiskertomus. No uskoon tuleminen on muuttanut monien elämän. Tuossa oli semmoinen väittely San Franciscossa joitakin vuosia sitten, eli yksi tämmöinen uskova oli
taisi olla peräti lääkäri, mutta sillä ei ole mitään merkitystä, mutta semmoinen kuuluisa uskova mies, niin joku ateisti halusi haastaa hänet väittelyyn tästä Jumalan olemassaolosta. Niin tämä uskova, huomattava, tunnettu lääkäri San Franciscossa sanoi, että no joo, kyllä mä tuun väittelemään sun kanssa julkisesti tästä asiasta tämän ateistin kanssa, jos sinä, että minä tuon sinne väittelytilaisuuteen 100 entistä alkoholistia ja huumeiden käyttäjää, jotka on vapautunut alkoholista ja huumeista tutustuttuaan Jeesukseen. Jos sä tuot yhden, joka on vapautunut alkoholista ja huumeista tutustuttuaan ateismiin, sit mä tuun väittelemään. No tää peruutti sen tilaisuuden, kun ei nimittäin löytynyt. Mutta tämä on se Jumalan voima. Jeesuksen elämä ja ylösnousemus todistavat, että hän oli ja on Jumala. No kuka on kristitty? Pieni testi. Jos sä voit sanoa aamen näihin, niin sulla on asiat niin kuin hyvällä mallilla. Kannattaa välillä aina testata, missä mennään. Kristitty uskoo, että Raamattu on Pyhän Hengen johdatuksessa kirjoitettu, ei siis mitään beduinien nuotiotarinoita. Uskomme, että Jeesus sikisi Pyhän Hengen vaikutuksesta, eikä niin kuin eräs eteläafrikkalainen kuuluisa piispa, jonka nimeä mä en viitti mainita, niin sanoo jotakin muuta, jota mä en edes viitti mainita. Jeesus teki ihmeitä. Ei sillä lailla niin kuin eräät suuret julistajat sanoivat, että juu, ei Jeesus kävely vötten päällä, vaan Jeesus käveli rantakivien päällä. No kas kummaa, kun Pietarikin hyppäsi veneestä ja osui niihin samoihin rantakiviin. Jeesus nousi kuolleista. Tämä on ehkä maailmanhistorian parhaiten dokumentoituja tosiasioita. Kirjoitin semmoisen kirjan, kun Onko Jumala olemassa, niin jossa tuota teemaa käsitellään vähän tarkemmin, vedetään todisteet esiin. Ja tärkeintä, Jeesukseen uskomalla meillä on iankaikkinen elämä. Tässä se on. Jos et sä sano näihin aamen, niin silloin sä edustat jotain muuta uskontoa. Mä olen ollut 16 vuotta kirkolliskokouksen jäsen ja kerran sanoin siellä, että täällä on muuten nyt tänäkin päivänä perustettu jo monta uutta uskontoa. Eli jos näihin ei uskota, niin silloin tulee uusi uskonto. Emme me voi hyväksyä sitä. Kirjoitettu on, sanotaan Raamatussa. Jumalassa ei ole niinku muutosta. Tämä on hyvä juttu. Me voidaan luottaa siihen. Usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Ja koko sinun perhekuntasi. Ei tarvitse tehdä niin kuin hirveitä ansioluetteloita. Tämä riittää. Uskot, että Jeesus on Jumalan poika. Jos et sä usko sitä, sä edustat antikristusta. Lääkärinä mä tykkään tehdä diagnooseja. Ja Raamatussa niin kuin on tämmöinen selkeä, helppo diagnoosi Johanneksen kirjeessä, että se, joka ei usko, että Jeesus on Jumalan poika, hän on antikristuksen asialla. Tämä on helppoa niin kuin tehdä tämä diagnoosi. No, läntisen maailman yhteiskunta, järjestys ja tiede perustuvat Raamattuun. Tämä on selvä homma. Ei täällä mitään mikrofoneja ja läppäreitä ja älypuhelimia olisi, jos ei tiede perustuisi kristinuskolle. Nykyään puhutaan reformaatiosta. Mä tykkään mieluummin puhua uskon puhdistuksesta, koska siitä oli kysymys. Ja silloin huomattiin, että tämä luonto noudattaa tiettyjä lakeja. Ruvettiin tutkimaan sitä. Ja kiitos sen tutkimuksen, niin meillä on sitten kaikki nämä autot ja älykännykät sun muut, joilla voi tietysti tehdä hyvää tai pahaa, mutta kaikki läntisen maailman menestys perustuu Raamattuun ja Raamattuun ymmärrykseen.
sen takia muualla maailmassa ei nyt mene niin hyvin. Mutta tämä läntinen maailma edustaa niin kuin luopumuksen keihään kärkeä tänä päivänä. Ja uskonto levii tuolla äärilaidoilla Afrikassa, Etelä-Amerikassa, Kauko-idässä ja niin poispäin, niin kuin me kaikki tiedetään. Siellä tapahtuu. Tämä on niin kuin kuollut kuin kivi. Suomi on täys pakanamaa. Kun puhutaan niin kuin suoraan, niin kuin asiat on. Täällä tarvittaisiin lähetystyöntekijöitä ja äkkiä mustasta Afrikasta, Koreasta, joka puolelta, missä niin kuin Jumalan sana vaikuttaa, on voimakas ja tapahtuu. Ihmeitä ja merkkejä tapahtuu. Ei täällä, missä on kylmä kuin jääpala. Mä varoitan teitä tästä teistisestä evoluutiosta, eli darwinistisesta kristinuskosta. Suomalaisista kristityistä 80% uskoo, että Jeesus olisi luonut tappamalla epäonnistuneita prototyyppejä 4 miljardia vuotta kyhännyt silleen kasaan ihmisen. Tämä on täysin järjetöntä teologiaa ja täysin epätieteellistä. Varokaa tätä hapatusta. Se on kammottava harha, johon valitettavasti suurin osa porukasta uskoo. Kävin tuossa vuosi sitten puhumassa Keski-Porin seurakunnassa hyvän asiantuntijaystäväni kanssa, joka uskoo luomiseen niin kuin minäkin. Ja siellä oli sellainen aika kova, varttuneempi diakoniatyöntekijä, täti, joka näköjään hallitsee koko seurakuntaa, koska sanoi, että minä pyydän, kukaan ei estä. Siis mä ihailin tätä rouvaa, nostan hattua, niin hän vain järjesti sen. Ja Satakunnan kanssa tämmöinen paikallinen lehti kirjoitti, siellä joku ateistitoimittaja kirjoitti kauhuissaan, että tänne tulee professori se ja se ja lääkäri Pekka Reinikainen niin kuin julistamaan harhaoppia luomisesta. Tämä ateistitoimittaja oli hirveän huolissaan, että miten kirkon opin nyt käy. Se vetäisi tuommoisen aika ilkeän artikkelin Satakunnan kanssa. No, mun reaktioni oli, että kiitos tästä, tupa täynnä, niin kuin olikin 250 kuulijaa ja ihmisiä seisoi ja istui ja ikkunalaudoilla joka paikassa, ei mahtunut sisään niin kuuntelemaan tätä harhaoppia. Mutta tässä mennään, se oli oikeastaan aika erikoinen tapaus, että ateisti toimittaja repäsi vaatteensa ja oli huolissaan, miten kirkon opille nyt käy, kun Reinikainen ja professori tulee puhumaan, että Raamattuun voi luottaa. Me elämme kyllä aika merkillistä aikaa, mutta se oli tavallaan aika hauska tuommoinen episodi. Eli varoitus heille, jotka eivät myönnä ilmeistä suunnittelua luonnossa ja väittävät, että meillä on semmoisiakin pappeja, jotka julistaa, että Jumala on luonut evoluution. Tuossa ei ole mitään järkeä. Mutta tämmöisiä on. Ja sitten on pappeja, jotka sanoo, että no Jeesus ei nyt tiennyt näistä asioista tai Jeesus ei ymmärtänyt. Ja miten ne voi niin sanoa, kun Jeesus on kaikki luonut? Hänen kauttaan kaikki on luotu, sanotaan kolossalaiskirjeessä, pysyy kaikki voimassa ja hänessä me pelastumme. Niin kyllä tämä on niin kuin merkillinen juttu. No tuosta roomalaiskirjasta me puhuttiinkin. Siinä on erittäin vahva profetia, että tulee tämmöinen kuin evoluutioteoria, kun sanotaan, että nämä, jotka ei usko Jumalaan, niin ne on katoamattoman Jumalan kirkkauden muuttaneet katoavaisen ihmisen ja lintujen ja nelijalkaisten ja matelevaisten kuvan kaltaiseksi, niin siinä on tämä evoluutioteoria. Ja sitten mitä siitä sit seuraa, niin voitte lukea tosiaan kotiläksynä. Kolossalaiskirjassa varoitetaan, katsokaa, ettei kukaan saa teitä saaliikseen järkeisopilla ja tyhjällä petoksella pitäytyen ihmisten perinnäissääntöihin ja maailman alkeisvoimiin eikä Kristukseen. Tässäkin varoitetaan naturalismista, jonka mukaan todellista on vain olemassa oleva maailma, joka olisi kehittynyt luonnon 4 perusvuorovaikutuksen tuottamana ilman ulkopuolista älyä ja että kaikki ilmiöt ovat näin materialistisesti selitettävissä. Raamattuhan varoittaa näistä. Tai toinen Pietarin kirje 3, jakeet 3-4, niin siinä varoitetaan Herran tulemuksen päivän lähestyessä ilmestyvistä pilkkaavista teistisistä evolutionisteista. Huomaa sana pilkkaava. Sitä sieltä tulee.
Ja ennen kaikkea tietäkää se, että viimeisinä päivinä tulee pilkkapuheinensa pilkkaajia, jotka vaeltavat omien himojensa mukaan ja sanovat, missä on lupaus hänen tulemuksestansa, sillä onhan siitä asti, kun isät nukkuvat pois, kaikki pysynyt niin kuin se on ollut luomakunnan alusta. Tässä on viittaus evoluutioon. Ja nämä tunnistaa siitä nämä pilkkaajat. Tässä on tämän diagnostinen elementti, eli lääkäri tykkää tästä diagnoosista. Niin diagnoosi on tämä porukka, jotka kieltää vedenpaisumuksen. Sillä tietensä he eivät ole tietävinään, että taivaat ja samoin maa vedestä ja veden kautta rakennettu olivat ikivanhastaan olemassa Jumalan sanan voimasta, ja että niiden kautta silloinen maailma hukkui vedenpaisumukseen. Vedenpaisumus on varoitus siitä, mitä tulee kohta. Mutta nykyiset taivaat ja maa ovat samalla sanalla talletetut tulelle, säästetyt jumalattomain ihmisten tuomion ja kadotuksen päivään. Mutta tämä yksi älköön olko teiltä rakkaani salassa, että yksi päivä on Herran edessä niin kuin 1000 vuotta ja 1000 vuotta niin kuin yksi päivä. No tämä ei viittaa mihinkään luomisen päiviin, vaan siihen, että montako päivää pitää odottaa sitä Herran tulemista. Ei Herra viivytä lupauksensa täyttämistä niin kuin muutamat pitävät sitä viivyttelemisenä, vaan hän on pitkämielinen teitä kohtaan, sillä hän ei tahdo, että kukaan hukkuu, vaan että kaikki tulevat parannukseen. Tämä on armoa. Mä tykkään tästä, koska jos Herra olisi tullut vuonna 1970, niin mä olisin ollut täysateisti. Tämä on armoa. Mä olen kiitollinen tästä lisäajasta. Mä luulen, että me eletään lisäajalla. Koska kaikki toteutuu, Noan päivät toteutuu, Lootin päivät toteutuu, niin kuin lääkäri Luukas sanoi. Mitkä ihmeen Lootin päivät? No Sodoma ja Gomorrahan on joka paikassa. Eilenkin tehtiin päätös, joka vahvistaa, että Sodoma ja Gomorra on täällä. Okei, eduskunnassa. Noan päivät. Kohta menee pato yli ja 200 000 ihmistä on vaarassa vedenpaisumuksessa Kaliforniassa. No ei, se on maailmanlaajuinen vedenpaisumus, mutta tämmöistä tapahtuu. Säätila on ihan sekasi. Viikko sitten oli Pallastunturilla plus 20 ja hirmumyrsky tuuli. Ei ole tapahtunut ennen. Aika oudot on maailmankirjat tällä hetkellä. Mutta ei meidän tarvitse silleen hermostua. Me vaan katsotaan, että kirjoitukset toteutuu. No luomakunnan alussa pitää olla täydellinen järjestys, jotta aikaa voi mitata epäjärjestyksen kasvusta. Niin kuin Tomas tuossa totesi, että jos tämä on syntynyt alkuräjähdyksestä, joka on maailman suurin räjähdys, niin eikös maailman suurin räjähdys synnyttää maailman suurimman epäjärjestyksen vai miten se olisi? No miksi tämä on täynnä järjestystä joka paikka? No Jumala laittoi tankin täyteen luodessaan maailmaa ja kohta se tankki on tyhjä. Tästäkin näkee, että se on luotu. Ei mikään räjähdys synnytä mitään järjestystä. Pöhkö väittää, että dynamiittipötkön räjähtäminen niin kuin synnyttäisi järjestystä. No Big Bang alkuräjähdys on maailman suurin dynamiittipötkö. Mistä kummasta tämä järjestys tuli, mitä täällä kaikkialla on? Totta kai luoja on sen takana. Eli Big Bang maailman suurin räjähdys olisi synnyttänyt maailman suurimman epäjärjestyksen. Pum. Big Bang on täysin niin kuin mieletön teoria, koska se on niin hieno säädetty, että jos me kirjoittaisin sen luvun, että mahdollisuus voittaa lotos on yksi mahdollisuus 16 miljoonasta, sen mä voin vielä kirjoittaa paperille helposti. Mutta sitten se todennäköisyys, että Big Bang toteutuisi, se on niin iso luku, että ei ole maailmassa tarpeeksi mustetta, että mä voisin kirjoittaa sen. Se on ihme. Mutta nämä ateistit uskoo niin kuin ihmeisiin ilman ihmeiden tekijää. No paljon viksumpi, että Jumala on tämän takana. Minä en usko alkuräjähdykseen, se on täysin mieletön teoria. Jo pelkästään alkulähtökohdat on semmoiset. Sitä paitsi täällähän kaikki rapistuu. Mä oon aina sanonut, miten mua harmittaa, kun mä oon ollut 40 vuotta lääkärinä ja hoidellut ihmisen sairauksia. Ja ne on näköjään tarttuvia, koska ne on kaikki tarttunut muuhun itteeni. Mä rapistun itsekin, että on kaikenlaista kremppaa ja pilleriä pitää niellä ja ynnä muuta. Niin
Se on ravistumista. Kaikki täällä menee rappiota kohti. Vai onko joku sitä mieltä, että tulee joka vuosi parempaan kuntoon? Ei se näin mene. No se on ihan kiva. Herra on lähempänä aina. Herra tulee niin kuin lähemmäksi. Ei se mitään haittaa, vaikka joutuu kourallisen tabletteen jälleen aamulla, niin Herrahan on sitten lähempänä. Ei tänne ole, tämä on aika niin kuin kurja paikka, ei tänne ole kiva jäädä. Että. Ei se näillä aamulla niin kuin haittaa yhtään. Mutta tämä on tärkeä asia, että eliömaailma rappeutuu. Aina lapset on huonompaa laatua kuin vanhemmat. Jokainen sukupolvi tuo mukanaan noin 100 uutta sairautta ihmiskunnalle. Lääkärinä mä tiedän, että sairauksia on ainakin 30 000. No, jokainen sukupolvi tuo 100 lisää. Ja se rappeutuminen alkoi syntiin lankemuksessa Edenin puutarhassa. Sukupolvi on 20 vuotta. Montako sukupolvea tarvitaan, että saadaan kasaan 30 000 sairautta, kun joka sukupolvesta tulee 100 lisää? Tämä on sitä matematiikkaa. 300 sukupolvea kertaa 100 on 30 000. 300 sukupolvea erottaa sinut ja minut Aadamista ja Eevasta. Näin lähellä se menee. Se väite, että täällä olisi oltu 100 000 tai 200 000 vuotta, on täysin hölmö. Koska tämmöisellä virhekertymällä 100 000 vuodessa olisi kuoltu sukupuutto jo 10 kertaa. Se väite on täysin järjetön. Tämä on ihan helppo ymmärtää. Ei täällä laatu parane, vaan huononee. Raamattu on totta. Me ollaan kaikki suku Aadamille ja Eevalle. Joku totuus on, joka pysyy. Se on Jumalan sana. Me ollaan onnekkaita, että meillä on se. Se ei muutu.